Tervetuloa elämäni polulle. Minä olen Virpi Ukkonen ja tämä on elämäni polulla ohjelma. Minulla on tänään haastateltavana navajoterapeutti Eija Marttinen. Eija, tervetuloa elämäni polulle. Kiitos. Kuule, tämä navajoterapia on aika mielenkiintoinen hoitomuoto, johon en ole oikein tutustunut. Kerrotko, mistä tämä navajoterapia on lähtöisin? Pohjois-Amerikan intiaaneilta. Markku Backman on samaanimatkoillaan sitä niin kuin kehittänyt lisää ja Markun opissa olen käynyt kauan sitten, muistaakseni 2009. Okei, joten pitkä aika olet hoitanut tällä. No kuule, miten siinä hoidetaan? Mihin siinä vaikutetaan ja mitä siinä tehdään? No, navajoterapia on energiahoito ihan samalla tavalla, tai ainakin itse ajattelen, kuin reikiä, enkelihoito ja muut tämmöiset, mutta poikkeaa sitten siinä ainakin, että rummutetaan siinä alussa ihmisen ympärillä ja kehon päällä. Ja sitten tähän kuuluu myös semmoinen savulla puhdistaminen, kaikkia huonoja juttuja pois. Okei, joten se vaikuttaa niin kuin tällaisiin energiajuttuihin. Kentään, kyllä. Kyllä. Joo. No, millä tavalla sä kaikkea teet? Kosket sä siihen ihmiseen, kun sä hoidat sitä? Tai? Joo, tässä on, mun pitää oikein esittää näin, siinä on niin kuin ihan tälleen käsien välityksellä energian virrattamista täältä maailmankaikkeudesta, mutta sitten myös semmoista hyvin kevyttä sivelyä, millä viedään niin kuin, niin sanotusti niitä kaikkia kökköjä juttuja sieltä ihmisen energiakehosta pois. Okei. No miten, kuinka kauan tuommoinen hoito yleensä kestää sitten? No siihen on hyvä varata 1,5 tuntia aikaa, koska hoito sinänsä kestää jo 1 tunti 15 minuuttia. Ja hoidon aikana ei niin kuin jutella, niin sitten vasta hoidon jälkeen käydään läpi tavallaan, että mitä se asiakas on kokenut hoidon aikana. Ja kaikki haluaa sitten kuulla, että mitä mun mielessä on liikkunut hoidon aikana ja mitä on niin kuin tavallaan ilmennyt. Okei. No minkälaisia asiakkaita sulla yleensä tulee, että minkälaisiin vaivoihin tai asioihin tällä haetaan apua tällä navajoterapialla? No nykyajan niin kuin tämä stressi ja burnout on ehkä niin kuin se yleisin. Että ihminen kokee, että energiat on vähis, ei jaksa niin kuin oikein mitään. Et se on niin kuin ehkä yleisin. Ja no, sitten kaikenlaista kipua ja vaivaa tietenkin on ihmisillä, niin kuin varmaan meillä jokaisella joskus kolottaa jostakin. Kyllä. Niin semmoisiin ja unettomuuteen ja määrätyllä lailla, mitä mä nyt sanoisin, sillä voi niin kuin periaatteessa vaikuttaa mun mielestä niin kuin vähän kaikkiin asioihin, nimenomaan sillä, että sieltä niin kuin hoidon aikana niin kuin päästetään irti ja poistetaan niitä kaikkia huonoja kokemuksia, mitkä on jäänyt niin kuin tunnelukoiksi sinne kehoon, kehomuistiin. Voisiko sen ymmärtää niin, että siellä voi olla niin kuin henkisesti niitä asioita ja lukkoja, mitkä voi vaikka vaikuttaa siihen, että mulla olisi vaikka selkävaivoja, ja kun lähdetään availemaan niitä, niin saadaan kipuja poistettua. Et se on vähän niin kuin lähdetään toiselta puolelta, että ei hoitamaan sitä polvea, selkää, vaan lähdetäänkin täältä henkiseltä puolelta avaamaan lukkoja. Joo, juurikin näin. Ja itse ajattelen silleen, että olisi sulla niin kuin mikä tahansa semmoinen pitkäaikainen huono elämäntilanne, sanotaan vaikka työpaikalla, et viihdy tai parisuhteessa ei mene hyvin tai näin. Ja jos se jatkuu niin kuin pitkään, niin se tekee niitä tukoksia sinne energiakenttään ja ne vaikuttaa siihen, että pitkäaikaisen semmoisen huonon jakson jälkeen, niin kyllä se jossain kohtaa niin kuin tuntuu sitten siellä fyysisessä kehossakin. Aika mielenkiintoista ja tuosta on paljon puhuttu, että psyykkinen tila vaikuttaa tosi paljon fyysiseen tilaan, että tässä just nimenomaan lähdetään tältä puolelta hoitamaan ihmistä. No miten se, ja Marttinen, jos mä tulisin siihen hoitoon, niin miten mun pitäisi valmistautua siihen? No avoimin mielin,
tietty. Ja sitten ihan rennot vaatteet päällä, niin kuin semmoiset, missä sun on itses hyvä olla. Ja mielellään ei nappei vetoketju eikä mitään metalliesineitä, että korut jo pois ja tämmöistä. Mutta muuten sinänsä ei niin kuin, sen kun tulee vaan. Tulee vaan avoimin mieli rennoissa vaatteissa. No tämä on kyllä mielenkiintoinen juttu. Mites sulla on varmaan vuosien mittaan käynyt todella paljon asiakkaita. Onko sulla jäänyt mitään mieleen sellaista asiakasta, että mistä olisi saanut, mihin olisi saanut apua tai millä tavalla on kokenut tämän hoidon? No ihan nyt niin kuin tämmöiseen, että oli eräskin kaupan myyjätär ja jalkojen päällä niin kuin tietenkin koko päivän kauheat jalkasäryt, niin siihen saatiin kyllä tosi hyvin niin kuin apua. Ja sitten taas niin kuin aivan erityyppinen asiakas oli tämmöinen naishenkilö, mikä joka ilta ajatteli omaa kuolemaansa niin paljon, että hänen piti niin kuin pakonomaisesti järjestää kaikki kuntoon kodissa, että voi käydä nukkumaan, jos hän vaikka yöllä kuolee. Ja hän halusi päästä niin kuin tästä tämmöisestä iltarutiinista niin kuin pois ja koki itsekin, että se on ihan höpsöä, mutta on niin kuin vaan pakko tehdä. Ja no hän kävi 5 kertaa hoidossa ja pikkuhiljaa se niin kuin lieveni tämä. Ja sitten viimeisellä kerralla, kun hän kävi, niin hän sanoi, että no nyt hän ei enää illalla mieti niin kuin sitä. Ja nyt voi käydä, vaikka olisi vaatteet vähän hujahaja, niin voi käydä ihan rennosti nukkumaan. Että en olisi sen koommin kuullut hänestä, että... Joten varmaan on sitten apu tullut, eikä ole enää palannut ne asiat. Joo. Se on tosi mielenkiintoista. No mä ajattelin itseäni tässä, että jos mulla olisi, no mulla on aina välillä jotain kipuja ja painohallintaa pitäisi saada apua, niin voisiko tällaisesta nyt olla sitten mulle jotain apua? Kyllä minä uskon, että jokaiselle on niin kuin jotakin apua. Vähin apu, mitä voi saada, on se, että sinä tulet siihen tunniksi pötköttelemään ja otat sen ajan itsellesi, niin sekin on jo virkistävää ja niin kuin vähän luksusta nykyajan kiireisille ihmisille. Mutta koskaan en itse voi luvata kenellekään, että okei, tule nyt hoitoon, sinun selkäkipusi paranee tai jotain. Että sen sitten aika näyttää ja siinähän useasti tulee niin kuin tavallaan semmoisia hoito-ohjeita sitten sen hoidon aikana, mitkä kerron. Niin ainahan se on jokaisessa hoidossa tavallaan se, että ehkä lääkärikin määrää sulle pillereitä, jos et siellä syö, niin... Ei ne sitten auta. Ja jos minä sanon, että nyt voisit jättää vaikka kahvijuon, niin 8 viikkoa, mutta sä vaan hörpit sitä, niin se ei sitten välttämättä edisty. Juuri, nimenomaan. Et siinä täytyy sitten noudattaa ohjeita, että se ei auta, että saa ohjeet tai pilleripurkia eikä käytä niitä, eikä niin. Toimi niiden mukaisesti. Et tietysti aina voi löytyä sitten joku muu vaihtoehtoinen juttu, millä sitten saa itseään kuntoon. Että itse niin kuin ajattelen silleen, että on monia asioita, millä ihmistä voi auttaa, monia erilaisia hoitoja, mutta miten löytää aina se itselleen sopiva just siihen hetkeen ja niihin vaivoihin, mitä sulla on, niin se onkin sitten. Nimenomaan. No miten, kuinka monta kertaa yleensä sun potilaat, asiakkaat käy sulla? Onko siinä joku sarjahoito tai? Joo, joissakin tapauksissa on niinku ihan hyvä semmoinen sarjahoito, että jos on niin kuin joku akuutti tilanne, niin vaikka niin kuin viikon välein 3 kertaa ja sitten vaikka pari viikon päästä ja näin harventaen. Mutta sitten on joitakin asiakkaita, mitkä niin kuin käy suht säännöllisesti harvakseltaan, niin se on jokaisen itsensä sit niin kuin päätettävissä, että miten kokee, että on saanut tästä apua tai ko ei ja miten haluaa tulla. Valitettavaa on se, että useat ihmiset niin kuin antaa vaivojensa mennä vähän turhan pitkälle ennen kuin, niin kuin hakeutuu hoitoon itse mukaan lukien. Niinpä. Joten ajoissa pitäisi lähteä, vaikka niin, että on vähän stressaantunut ja väsynyt olo, niin lähtisikin silloin sinne navajoterapiaan, niin siitä voisi lähteä niin kuin vähän toisenlainen elämäkin sitten. Kyllä, kyllä. Hienoa. Minun täytyy varmaan sitten tulla tähän terapiaan. Kannattaa tulla kokeilemaan. Hienoa.
Hienoa. Hei, kiitos Eija Marttinen, Navajo-terapeutti, että sä tulit minun elämäni polulle.